Toi maito unohtu. Sä oot välillä niin idiootti. Ei sun tarvitse mulle rautalangasta vääntää. No, mitä siellä kellarissa tapahtuu? Siis kaikki arvokas on viety. Oot sä seonnut? En. Jätä mut rauhaan! En ikinä. Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa kuin tuossa kunnossa. Haista huomeni. Tätä mä just tarvitsen. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Paskapue. Jos toi asia vaivaa sua niin kovasti, niin lesbot ja homot mun kokemuksen mukaan. Tää kauppa on suljettu. Pidetään sit hauskaa. Ehkäpä. Kiivaa ja hyvää tulloa. Sidukkaa tai jotain mieltä. Et voi olla tosissas. Paskapue. Älä Marise, itse sen kanssa aloit vehtaamaan. Sänky. Munhan tämä asunto on. Ei se voinut muuta. Ja mä meinasin sitä paitsi lähteä vielä niiden mukaan. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Ihanaa. Kiitti. Tällä tavalla sun edellisessä työpaikassa toimittiin. Et oo tosissas. Yhdet vaan otettiin. Millä oikeudella te siinä nauratte? Minä olen siellä kellarissa virunut. Ja silloin oli vitsit kaukana. Jumaliste! Älä nyt jaksa viitsiä. Hei, sori, toi sun kuva, eikä sepe? Joo, kiitoksia. 10 euroa on mun viimeinen tarjous. Ottakaa tai jättäkää. Huomenta, kulta. Eikö uni tule? Sä oot välillä niin idiootti. Tuuraan Ismoa. Vittu. Älä painita jalkoja pöydälle. Lähde, ole hyvä. Jaa, no näyttäkääpäs miten. Minkä takia? Koston kierre sen kun jatkuu ja jatkuu. Nyt Ismo lopeta ton heti alkuunsa. Ai minä vai? Ismo! Hei tyttö! Haluut sä turpaas? Isoäidin resepti mukaan. Mene pois mun kodista. Hyvää päivän jatkoa ja tervetuloa uudestaan. Älä pelottele mua. No mikä ihme takia? Mitä? Ymmärsit sä, mitä tästä voi seurata? Jep. Ja nyt turpo kiinni. Minkä takia? Kohta jokainen vastaantulijakin tietää. Resis posse. Tää on... Krista!